Hyvää huomenta. Tänään pääsette mukaan mun päivää. Mä en tiedä, onko tää My Day vai mikä tää on. Kuvailen vähän pitkin päivää ja katsellaan, että mitä tapahtuu. Just laitan kahvit keittyyn ja eiku oikeastaan mä otin se tähän mukia. Vähän kuuma. Valmistaudun tässä parhaimmillaan lähtemään treenaamaan. 9:00 alkaa yhteistreenit ja kello on nytten 8:00, joten mulla on 45 minuuttia aikaa, että mun pitää lähteä kämpiltä, että mä en yhteistreeneihin. Eilen tuli vähän GoPro-kamoja postissa. Pistän tänään testiin, kun lähden hiihtämään. Vähän pääpantaa ja mitä hihnoja tuli mukana. Nyt mentiin. Iski pieni kiire päälle. 3 minuuttia aika olla kentällä. Tein myöhästy treenistä. Jos myöhästyy, niin tulee punnerruksi jokaisesta minuutista. Huomenta, Miro. Voisitko tää poistaa mun suksen päälle? Joo. Roope, miten päivän reeni toteutetaan? Nyt käydään hiihtää 2 tuntia hiljasta vapariin tuo vaara hienoissa maassa. Näin tehdään. Moro, Niko. Moro. No niin, reeni tehty. Kameran akku loppu tossa reeni aikana, mutta kyllä mä pari ihan hyvää klippiä ei saada siitä, toivottavasti. Nyt kohti koulua. Koulussa on tänään hernekeittoa ruuaksi. Toivottavasti on hyvää. Kyllä maistuu nyt lenkin jälkeen, kun tuli hiihettyä semmonen 2 tuntia 15 minuuttia ja olisiko ollut 33 kilometriä ja ei muuta kuin kohti koulua. Mä usein mietin, että mitäköhän porukka oikein aattelee, kun tämmönen spurgun näköinen äijä tulee joka päivä kouluun. Mutta ei sitä kannata miettiä liikaa. Tänään on onnenpaita päällä, kun Krista hiihtää ja muut suomalaiset toki hiihtää tuolla Lahdessa kisaa, niin pidetään peukkuja. Tänään on aika kylmä ulkona. Piti oikein heittää villasukat jalkaa, että ei palele. Äiti sanoi aina, että se on parempi, että on liian kuuma kuin että on kylmä. Pidetään se mielessä. Ui juma, mä oon koira. Vähän hassu. Tää spurgu saapuu nyt koulun pihalle. Vanha kunnon Sotkamon lukio. Mennään syömään hernekeittoa ja mennään katsoa, onko siellä jopa jotain pullia ilta. Jälkiruoksi, kun tänään on joku... Mikäs päivä tänään? Laskiaistiistai. Näkyy. Ihan hullu kuva. No niin, pari annosta hernekeittoa syöty. No niin, Remmi pääs nyt kotiin. Ihan hyvä hernekeittoa oli.
kun laittoi tarpeeksi sinappia vaan. Kainuun Sanomat kirjoittaa: yltääkö Pärmäkoski Saarisen jalanjäljille kympillä? Toivotaan parasta. No niin, nyt pääsi itse rattiin. Justin Bieber soi radiossa ja elämä hymyilee. Kisa katsoma pidetään Roopella ja jätkien kanssa katsotaan MM-hiihtoja. Mielenkiintoista. Onkohan tää nyt oikea ovi? Moro! Moro! Mitä kuuluu? Ota uusi. Vittu, mä siivoon täällä. Mä arvasin. Ota näin, mä otan nää kengät kuntoon. Niin no joo. Moro, mitä äijä? Ei mitään, pitkästä aikaa. Onko vähän kisakas? Kyllä. Remi, mitä eväitä tarvitaan kisakatsomaan? Mikropizza ja karkkia. Juho, miten Krista hiihtää kaikista koviten? Mitä sinun pitää syödä? Omar munkkia. Näin jo. Sillä Krista pärjää. Kyllä nämä on aika hyvän näköistä. Kyllä nämä on arvokisoissa paljon jotenkin vähän rehdimmän olosta tänne. Oh. Ai vittu, tää menee just niinku pitää. Vittu mitä paskaa. Juu, moro. Kiitti, kun saatiin tulla katto. Mitäs sitä keksis nyt?